No morjens. Ollaan Tenojoen varrella ja tuolla näkyy Norjaa. Tää on Norjan puolta ja Tenojoki tuolla alhaalla. Mäkeä tässä on jonkin verran. Tuollakin näkyy noita tuntureita ja tää tie menee tässä omaansa ja mäki jatkuu tonne ylös saakka. Lapset on niin uppoutuneet pelailuun, että eihän ne jaksa ulos tulla, mutta oli sen verran pölyinen toi takalasi, että en voinut vastustaa kiusausta käyttää omaa sormeani ja kirjoittaa siihen vähän tekstiä. Sehän on se, mikä on lapsiltakin. Aivan mahtava reissu. Terveisiä Utsjoki Karikasniemi väliltä. Moi!